Hei vie. Hei. No, Sirkka. Kyllä. Joo, istu vaan siihen alas. Kiitos. Hei. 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 Vittu, Sirkka. Ne mun laboratoriotulokset oli kuulemma tullut. No ei vittu. Nyt kun nämä tulokset on tullut ja näitä on analysoitu, niin mä sanon ihan suoraan, että sä olet todella ruma. Sulla on enintään 3 viime ja 3 viime aikaa. kannattaa hyvästellä makavraa, kun vielä on mahdollista. Hyvästelet sä. Tää on tosi rankkaa. Tää on tosi rankkaa. Niin! Oisit nähnyt ilmeet! Sä olet terve. Sä oot ihan sekasin. Anteeksi, tää on ihan hirveetä, mutta ei niin hirveetä kuin siinä tullut. Sä olet vittun sairas. Nyt mä alkaa oio pää. Kato nimenomaan, kun se sairaus on sun. Oikeesti? Kyllä. Oot sä tosissas? No en ole. Mitä sä voit mennä toi? Sä oot ihan sekasin. Ei. Sä oot sairas ihminen. Ei. Sä olet kyllä. What the fuck? Älä mä selitän. No. Suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen meni saunaan. Kuka tuli ensimmäisenä ulos? No voi Jeesus, en minä tiedä. Pukkit, sä olet erittäin vakavasti sairas. Moido! Vai, Elkka,